Tampereen piirin 4. esiintyvä Urjalan Palloseura pelasi ensimmäisen kotipelinsä 9. päivä toukokuuta. Palloseuran vastustajaksi saapui Valkeakosken Koskenpojat. Kummatkin joukkueet pelasivat ottelun surunauhoissa Palloseuran muistaessa viime talvena menehtynyttä pitkäaikaista pelaajaa Taneli Pirhosta. Ottelun ensimmäinen todellinen paikka tuli URPS-kapteeni Henri Ojalalle sivurajaheiton jälkitilanteesta, mutta Valkeakosken maalivahdin jalkatorjunta pelasti tilanteen. Ottelun 8. minuutilla yleisö ja molempien joukkueiden vaihtopenkki kunnioittivat minuutin mittaisilla aplodeilla edesmenneen joukkuetoverin muistoon. Koskenpojat eivät tällä kertaa kumarrelleet isäntäjoukkueelle ja ottelun avausmaali näki päivänvalon 14 minuutin pelin jälkeen, kun kulmapotkun jälkitilanteesta Masi Rekomaa pääsi tinttaamaan pallon maaliin. Ensimmäisen jakson seuraavan maininnan arvoinen tilanne oli tämä Harri Heleniuksen ottama keltainen kortti. Tauolle mentiin 0-1 vierasjohdossa. Ottelun toisella jaksolla Palloseura pääsi paremmin peliin mukaan ja muutama hyvä maalipaikkakin syntyi. Kun peli oli pelattu 79 minuuttia, URPSin puolustus lahjoitti läpiajon Valkeakosken Miska Virkille ja Koskenpojat kiittivät lahjasta Virkin viimeistellessä loppunumeroiksi 0-2. 4 pelatun ottelun jälkeen Urjalan Palloseura löytyy sarjasta viimeiseltä sijalta. Palloseura on kerännyt tililleen ainoastaan 1 tasapelipisteen. Valkeakoski nousi voiton turvin sarjassa 5. sijalle. No niin, Urjalan Palloseuran kapteeni Henri Ojala. Vaikea alkukausi menossa teille. No kyllä se nyt on, että niukkoja tappioita, mutta ne on nyt tätä ja seuraavaksi vaan täytyy yrittää päästä sinne voittojen tielle, että tulee niitä pisteitä ja syvissä vesissä uidaan, mutta ei tästä ole suunta ylöspäin. Joko toi Esko antaa teille tuolla kopissa runtua? No sopivasti. Millä tää suunta käännetään? No se on omat virheet pois ja omista paikoista maalit, että se on ollut meidän syntinä joka pelissä, että päästetään helppoja maaleja ja paikkoja kyllä tulee, mutta että ei saada maaleja, niin ei tule pisteitäkään.